Hei lapset, me saatiin random paketti kekiltä. Paitsi että se ei ole random, koska mä tiedän mitä täällä on. Tulevaisuuden Jusu, pistä tähän kohtaan semmonen hassu 3D ampiainen, niin Jonnet ei kyllästy. Meillä on täällä kaksi paitaa. Kuka olisi voinut kuvitella, että kek laatikossa on paitoja? Miksi nää haisee etikalle? Tää on XXL, joten se on Alisan kattokaa näitä kektarroja, mitä mulla on jo ihan helvetisti ja millä mä en keksi mitään paikkaa. Yeah, kektarroja, wow! Woho! Hei, ne kimaltaa. Aika siistii, hei. Wow, tosi hieno vaihdosjuttu animaatio. Kattokaa, siellä on avaruus. Siellä on avaruus takana. Ja tässä lukee. Kek 11 Jos et osaa lukee, niin mä luin sen sun puolesta Tietäkö, mua kattoo suurimmaksi osaksi semmoset yläasteikäiset pojat Ja ne on aina tosi hauskoja, randomeja Only come inside anime girls Toi oli niin randomia ja hauskaa, että varmaan tällä hetkellä pyörit lattialla ja huutonaudat koko vitsille Ne lähettää tosi hauskoja juttuja aina Niin tota, ää, tänään me luetaan niitä hassuja juttuja Mitä jotkut ihmiset oikeesti lähettää mulle jossain instagram diressä. Kuten saatatte nähdä, mä saan 426 snappia päivässä. Se on joskus ollut yli 600. Se riippuu aika paljon päivästä tänään ilmeisesti, jonne teillä ei näitä snappeja, koska on koulua. Mutta se on, kun tosi monet kysyvät, että jusu miksi et vastannut mun snappiin, niin se johtuu siitä, että mä saan niitä vittu monta sataa päivässä. Mua ei oikeasti vaan vittu kiinnosta vastata joka ikiseen snappiin. Et tietysti jos sieltä tulee tosi jotain hauskaa tai randomia, niin mä saatan vastata siihen, mutta en vittu saa vastaamassa neljä, neljälle sadalle ihmiselle joka päivä. Kato, me siirtään sivun, niin mä saan sen ruudun toho. Eikö se ole aika fiksusti ajateltu juttu? Täällä meillä on Instagram Direct. Lol on tykännyt mun meemistä. Oho, joo, näistä DMistä me ei puhuta. Niistä ei saa kommentoida mitään. Täältä laitetaan kaikki pyynnöt. Runkku, vitun alikehittynyt homo. Mit miten kehtaat haukkua porin ylijumalaa, kun oot itse vitun alikasvanut rotta, jolla on huora, joka on vitun katuhuora. Tähän pitää sanoa kontekstis, että mä kysyin mun maistorissa, että mitäköhän Eino ja Aapelin vanhemmat Ajatteli siitä, että Marko postaa hyvin kyseenalaista tavaraa niiden lapsista Instagramissa, ja Marko ja muutama muu suuttu tästä kommentista hyvin paljon, vaikka se oli vain kysymys. Vitun pelle, miksi haukut Marko setää? Onks nämä kaikki mun DM, että miksi haukut Marko boyta? Ei, täällä on joku ilmoittanut, että Anttu Boi tykkäs mun kuvasta. Anttu Boi tykkäs myös mun kuvasta. Siis, siis, tii. Rosatani, Jusu-versio. No mä tiedän, ei toi nyt ihan hirveän kaukanakaan oo, jos Totta puhutaan. Aika söpö poika. Niinku tosi moni pistää mulle tyyli Snapissä, että Jusu, mulla on asiaa. Miksi sä vaan kerro sitä sun asiaa? En oo montaa kertaa kenenkään IG-storiin kommentoinut, mutta sä oisit ihan vitun seksikäs naaras, niin voisin osamaksul kustantaa sulle parannusmatkan patajalle. Mikä on pattaja? Mutta ok, kyllä mulle näet ilmaiset tavarat kelpaa. Saisinko numeron? Olet niin kaunis. Oko, okay, tässä on sulle numero. Aika hassu juttu, eikö oo? Hyi vittu, oot kuuma. Henna Sipponen on laittanut, tuu sinä Mikko. En mä vittu tiedä. Aina on nää. Oi, täällä on tili nimeltä kaksarikännit, jota nämä Marko ja Matti seuraa. Mut nää laittoi mulle DMs, huomenta, onko sun paskassa batoja? Me halutaan tunkea lohi sun lehmän mentävään paskareikään. Kukkuu! Ja tästä näkyy, että naiset on omaperäisiä ja hauskoja. Se oli sit vitsi, ei tarvii feministien suuttua siellä kommenteissa. Tai no voit sä suuttua, ei mä oikein kiinnosta. Voitko laittaa sen vidin, missä otat tulta ne kuulokkeet pois? En, mutta joku oli upannut sen nämä TikTokkiin. Et silloin saa TikTokissa enemmän näyttökertoja kuin mitä silloin oli ikinä tubessa tai Snapissa. Jos sä katot tätä nyt joskus 12 jälkeen, eli yöllä sä kuulut silloin virallisesti unirytmikängiin ja sun pitää tilata tää kanava. Muutenkin sä voitit tilata tän kanava. Tilaa tää kanava. Ja näin by the way, jos te haluatte ottaa mun yhteyttä, älkää tehkö sitä IG Diressä, mä en vittu ikinä vastaan näihin. Mulla on toi Discordi auki tos kakkos näin koko ajan, niin siellä voi heittää jonkun kysymykseen ja joku vastaa, jos joku vastaa. Ja Asialle ei voi mitään. Voitko unbannaa kaikki taas DC? Mun DC-servu unbannaa automaattisesti kaikki ihmiset kolmen päivän välein, että kyllä mä voin. Tai itseasiassa en voi, mutta se tekee se mun puolesta, niin joo. Jos te olette ihmetelleet tätä mun, mun silmäluonta, niin mä en, mä en tiedä mikä siihen meni Tyyli Arse ollut pyyhkinyt kunnolla tai jotain. Niin öö, nyt se on ihan punainen ja aika kipeä. Mä en tiedä mikä juttu, mutta joku juttu se... Silti varmaan on. Ootko muuten miettinyt, että Paulin pelivideot on todennäköisesti joutunut paastoamaan ja laittunut hurjasti, sillä hän on maininnut videollaan, että hänen ruoansulatusjärjestelmänsä ei toimi ilman Niilon videoiden katselua ruokailun yhteydessä. Niilo on viime aikoina julkaissut videoita aika harvoin, eli Pauli on nopeilla matkoilla erittäin laiha. Se voi olla, mutta on myös todella mahdollista, että Pauli on katsonut Niilon kultaisia muistoja ja vanhoja videoita, koska Niilolta löytyy aika varasto hyviä. Vanhoja videoita. 100k odotellessa. Siitä me odotellaan. Tilaajia tuli ihan hemmetisti. Me, mä katsoin viimeksi, niin meillä on jo vittu 90k täynnä. Ja mä en tiedä yhtään, mistä ne tilaajat on tullut. Mutta niitä tilaajia on tullut. Eli, tervetuloa kaikki uudet tilaajat. Hei hei, moi. Zzz. Eelis Keltamäki aloitti videokeskustelun. Videokeskustelu päättyi. Aloitti videokeskustelun. Videokeskustelu päättyi. Aloitti videokeskustelun. Videokeskustelu päättyi. Jusu vastaa. En. Voi on yrittänyt tarjota mulle ilmaisia sähköpotkulautakyytejä. Koskissa ei ole sähköpotkulautoja. Ja mä haluan rahaa. Enkä mitään vitun vaan ilmaisia sähköpotkulauta kyytejä. Kylmä ees on melkein yhtä hyvää kuin kylmä ees. Oletko juuri sinä juonut tänään eessä? Mm? Miksi sain porttikiellot sun servulle DC? En tiedä, mutta sulle ei enää oo porttikieltoja mun DC, että se on varmaan niinku peruttu jo ajat sitten. Mä oon ihan varma, että mulla on tullut enemmän näitä DM-viestejä, koska mä oon nähnyt näitä, mutta miksi tää ei näytä niitä? Kommakkaa alas